Nappula ei kaiva kaikkia perunoita. Ei se nappula kaiva. Nappula on mukava. Niin. Nappula sanoo, Nyt me heitän nää pois. Työnärryt pois. Tähän ne kaastella kunnossa. On näitä istutettukin juttuja. Mistä kunnossa on? Onko sä ruvennut tästä tämän kunnille? Metsäkoneet rassa. Joo. Tää on kuin mato. Kuin matokasa tämä.
Aila haluu, että käydään kanoja katsomassa. No käydään kurkata, onko ne tullut siihen. Onko tulleet siihen takaossa? Käypä, kun on niin innoissaan. Muna et saa ennen kuin huomenna. Huomenna vasta. Ei, yksi muna päivässä riittää, kyllä. Raakamuna. Ehdottomasti yksi muna riittää. Hohoho. Sinnekö se kurkkaa? Ja näkyykö niitä? Ei näy kettä. Sen mie tiedä, että tuolla on tuolla. Tuolla on yksi muna, mutta antaa olla sen. Se on pesämunana saapi olla. Siellä huomennakin tekevät siihen sitten munan. Niin, huomenna tekevät. Huomenna aila saapi. Huomenna saapi. Otan vielä, että ne on kunnossa täällä. Mikäpäs niitä on? Vanhat kanat on tuolla eessä. Mutta op, op, op. Ei rakas. Ei rakas. Mitenkä mie voin katsoa, että ei koira tule tänne. Siellä on. Montako teitä on täällä? Elä tule. 1, 2, 3, 4. Elä tule. Ei. Voi kahto. Ei kun se on tuo koira menossa hoitamaan niitä. Taisi olla 7. Tää vie niille vielä vähän iltapallaa tässä kohta. Nyt vielä vähän aikaa istumaan. Nyt tässä on saatu mukavasti tämänkin päivän osalta hommia. Meinattiin Ailan kanssa vielä tekemään vaan ompelimassa, mutta en tiedä, meitä ja jaksaa hirveästi jaksaa. Mutta katsotaan nyt, mitä se jaksaa, jos istuisi vähän aikaa, niin jaksaisiko sitten? Käki rupesi kukkumaan. Voi jakkata. Kyllähän se on. Mukava se on niinku silleen, vaikka niinku vähän olisi jalatkin kippet ja muuta, niin silti minusta on mukava tehdä töitä. Minä nautin siitä, että sopi hikipässä tehdä töitä. Se on vaan semmoinen nautinto. Itse kidutuksen nautinto. Kidutus on kivaa, itse kidutus. Saapi sen verran tehdä mitä nyt jaksaa. On sitä ennen jaksanut enemmän, niin, mutta vanhus ei tule yksin. Ehkä se tulee kaksin koiran kanssa tai kolmin. Kolmin paremminkin. Artsi tekee siellä jotta. Pitäisikö siellä lähteä kaatumaan? Saattaa se olla ihan mukava. No, johan tässä on istua. Tulehan tänne. Päällykäinen, tule tänne, tule. Tule. Mennään katsomaan mitä isi tekee. Tule. Päällykäinen. Ovi kiinni menee, ovi menee kiinni. Ovi menee kiinni. Tulehan. Mun työkaveri täällä nyt. Aikuisen välkehti ikävästi tuo valo. Valo välkehti ikävästi. Yhdellä käällä on aika hankala tässä. Oho. No ei onnistu oikein. Ei onnistu yhdellä käällä. Ompelu. Mitä jos olisi yksi kätinä, sit olisi pakko onnistua yhdellä käällä. Pitää vielä tietyllä tavalla tätä vielä, että ei tule semmoista kiertävää siitä. Jos olisin yksi kätinen, vähän tälleen näin. Ehkä me ommellaan kaverin kanssa. Nytpä se kaveri lähti. Ehkä me vaan ommellaan tässä ihan muuten vaan. Thank you.
tuli koko matkalta. No, haluatko se aueta ollenkaan? Se on vähän semmoinen hankala kuin se. Elää kiertämään. Kiertämään etäkiertämään. Minä vedän näin, se lähtee kiertämään. Minun pitää nyt kumispäin, minun pitää. Kun se on aika hyvältä. No se jatko kohdissa vähän semmoinen. Jokuhan varmaan silittäisi tämmöisen etukäteen, mutta siihen ei mene. Silitellään jälkikäteen. Se on parempi, jos olisi ollut niinku kokonainen yksi, ettei olisi näitä jatkoja ollut, mutta nyt vaan sattumoisin jatko tuli. Sitten vaan vyölenkit ja sitten se on valmis. Vitsi, kun mulla se kääntäjä on nyt jossakin ravinneena. Tai se saattoi olla, että se meni sen yhden koneen mukana. Sillä olisi ollut hyvä kääntää ne lenkit. Sitten toinen puoli. Pitääkö se tehdä näin? Vähän se pitäisi varmaan tehdä. Joo, näin päin. Tälle puolelle vaan sitten näin tehdään.
Siitä. Siinä on nyt hyö. Silitystä vailla. Pidetään siihen vielä kulmat. Tuo on oikea. Näin. Sitten, milläs mie tekisin ne lenkit? Tekin mie suorasta vai? Jollain vois vetää sitä sen. Joo, eli tämmönen tässä tuli. Tää on tämmönen leveä, mukava hellemekko tai helletunika paremminkin sanottuna. Vähän epätasaisen näköinen on, kun vähän mistä roikkuu. Tein tämmösen hellemekon itselle. Tuniika. Tää on nimittäin ihan helkotin leveä. Luulisin, että tässä ei tule kuuma. Joo. Aila on ollut työkaverina mulla täällä. Apurina. Se on ollut apurina. Joo, tää on ihan mukava. Tää on tämmönen kimonomallinen. Mä tykkäsin tästä kangasta. Tää on aika viileä kangas, mutta rypistyvä kylläkin. No, mutta ei se haittaa kotioloissa.
Joo, näihin tunnelmiin lopetamme tänään. Sitten jos oikein kuuma ilma on, niin tämähän on paras luukki. Ei mitään vöitä. Mitään vöitä, vaan tämmönen helekutin leveä ilmava vaate. Että aurinko ei pääse hirveästi paistamaan, mutta silti olisi viileä. Joo, tää on nyt oikein hellevaatteet ja hellevaatteet.